Dog food tai chocolate pudding. Joo. Tämmönen siis. Joo, semmonen ruskea. Näyttäkää nyt vierekkään vielä, että ne on samanlaiset. On. Joo. Toisella on koiran ruokaa, toisella on chocolate pudding. Yy. Nyt. No pureskelen nyt. Woohoo! Chocolate pudding! Hyvä! Jamulla on semmonen sääntö, että joka ikinen, minkä sä... Onks noin paha? Vittu, sä kokeet! Vittu, sä maistu... Tiedätkö, mitä koira märkä makkara haisee? Se maistu juuri, mitä sä oot... Maistu ihan sisäeri. Noni. Tää on oikeesti paha. Okei. Okay. Oliko se makee? Anna ei, en. Todellakaan. Seuraava. Katsomaan oma vittu, tää oli ihan vitun paha makusta. Jos tulee sama, niin sit mennään seuraavaan. Toothpaste. No okei, okay, no se nyt ei voi olla paha. Blueberry, tosta. Okei. Okay. Oliko se hampaa? Blueberry! Ei oo todellista. Ei kun. Vittu. No, mut sen voi... On, on. Tää ei oo hyvä edes. On. Se maistuu ihan hammastahnalle oikeesti. Tää minttukarkille. Se maistuu ihan Pepsodentilla. Mikä tää on? Se on persikka tai vomit. Persikka tai oksennus. Okei. Okay. Valitse. Okei. Okay. Ei saa olla sitten. On. Onko eiku. Ne, niitä on kaksi siellä. Niitä on kaksi. Niitä on kaksi. Elikkä toi on joko oksennus tai persikka. Noniin. Mä toivon perhe. Mä toivon perhe. Nyt eka suu. Okei. Okay. Tää on muuten varmaan se oksennut. No mut tääkin voi olla. Mitä pahaa on? Onks se yhtään makee? Ei oo makee. Tuota on yhtään hyvän maku. Toi maistuu ihan oksennukselle. Joo. Niin, no sen sanoisin se videollakin, että maistuu ihan sappinesteelle. Se maistuu sille, millä oksennus haisee pikemminkin. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Sama oli toi koiran ruoka. Joo. No niin, tuli taas koiran ruoka. Ei, ota seuraava, me ollaan syöty jo niitä. Ei, kun jamun pitää saada koiran ruoka. Otetaan vaan koiran ruoka. No okei, okay, no, anna koiran ruoka. Okei. Okay. Koiran ruoka. Tuliko sulle taas sukkaakarkki? Koiran ruoka. Eikö se ole aika tiukkaa? No. Mitä vaan pimeä? Joo, se vaan syö. Tuossa on niinku semmonen pieni sokerinen maku kuitenkin. Ei vittu todellakaan, se on ihan se on tosi kuiva. Siis tää maistuu... Kuiva papanalle. Mä en tiedä millä koiramakkara maistuu, mutta... No, mä tiedän millä se haisee. Niin, tää maistuu sille millä se haisee. Mut jotkut koiramakkarat ei haise niin pahalle. Jotkut makkarat... Ole hyvä ja maistu. En mä... Ota huono. Kananmuna tai tota... En oo. Kuka haluu toisen? Karkki tuli. Hyvä. Tuli mättän muna. Tää on ihan vitun hyvää. No mä haistan mun hengitystä. Hyi vittu. Tää on hyvä. Anna mä haistan sun hengitystä. Elikkä senttispede tai mansikka. Purata sit puolet. En mä ota tolla. Mä otan tommosen valkoisen tai turkoon. Okei. Okay. Tuhat jalkainen tai mansikka. Siis ei oo pahoja karkkeja. Tämä maistuu semmoselle niinku muurahaishapolle tai semmoselle, tiiäksä.